Niin, hyvää huomenta. Minä olen Riina Pääkkönen ja työskentelen ylioppilaskunnassa Sillat-hankekoordinaattorina ja olen ollut järjestämässä sitä hyvinvointiviikkoa ja tervetuloa sitten henkilökunnalle suunnatulle luennolle ja tietoiskuun, jota nyt pitää tänään YTHS:n fysioterapeutti Saku Eskelinen ja tiedoksi, että tämä tietoisku tallennetaan ja tallenne on nähtävissä sitten 2 viikkoa jälkikäteen. Eli voi palata sitten tähän uudestaan. Ja lopussa voi esittää sitten kysymyksiä Sakulle, ja tätä kysymysosiota ei tallenneta, niin voi sitten ihan rohkeasti vaikka avata kameraa ja mikkiä. Voi myös chattiin laittaa. Mutta pidemmittä puheitta, olepa hyvä Saku, voit aloittaa. No niin, hyvää huomenta minunkin puolesta kaikille. Eli tosiaan Eskelisen Saku on tosiaan minun nimi ja Kuopio YTS:llä on fysioterapeuttina ja tänään pidän just tämmöistä tietoiskua liittyen just tähän ryhtiin ergonomiaan ja fyysiseen aktiivisuuteen. Ja idea tähän tietoiskuun nousi siitä, kun UEFille tai tänne Itä-Suomen yliopistolle tehtiin tämmöinen opiskeluympäristön tarkastus, jossa tämä YTHS oli vahvasti mukana. Ja siellä sitten semmoisiksi niin kuin kehittämisehdotuksissa nousi tämmöiset niin kuin opintojen luentojen tauottaminen, opiskelupäivien liikunnallistaminen ja sitten sen paikallaolon vähentäminen. Ja ajattelin sitten, että tämmöisellä tietoiskulla saa hyvin tavallaan taklattua näitä kaikkia aiheita. Mutta tosiaan siinä näkyykin vielä uudestaan, eli käydään vähän ryhtiä ja ergonomia ehkä vähän silleen pikaisemmin läpi. Sitten käydään vähän niin kuin fyysistä aktiivisuutta, mitä tavallaan merkitystä sillä on ja miten pystyy itse tavallaan niin kuin vaikuttamaan. Ja tosiaan jos lyhyesti käydään tätä niin kuin ergonomiaa ihan käsitteenä läpi, niin käytännössähän se on siis tietyn toiminnan tekemistä silleen, että se kuormittaa tavallaan niin kuin mahdollisimman vähän. Ja ihan kansainvälisen määritelmän mukaan se jaetaan tuolle niin kuin 3 osa-alueeseen, fyysiseen, kognitiiviseen ja sitten tämmöiseen organisatoriseen osioon. Ja ehkä eniten mikä niin kuin omaa ammattia koskee, niin on just tämä tämmöinen niin kuin fyysinen ergonomia. Mutta näissä tai kaikissa tämmöisissä työpiste- ja välinesuunnittelussa on sitten se huono puoli, että sitten kun ne on tehty, niin sen jälkeen niihin on tavallaan hirmu vaikea lähteä niin kun sen kummemmin enää vaikuttamaan, niin silläkin ajatuksella on hyvä, että koetetaan sitten tavallaan ehtiä niin kun muita asioita, millä pystyy sitä kuormitusta tavallaan säätelemään. Sitten käydään vähän ryhtiä läpi ja lähdetään ihan niin kuin ryhdin taustasta. Eli no ryhtiin liitetään paljon tämmöisiä niin kuin erilaisia sääntöjä, mitä kuulee itsekin lähes päivittäin omalla vastaanotolla, että miten tulisi istua ja seistä ja nostaa. Eli paljon kuulee esimerkiksi semmoista, että tulee istuttua huonosti ja seistyä huonosti ja näin edespäin. Ja sehän ryhti on peräisin tuolta 1700-luvulta, kun sitä alettiin pitämään niin kuin merkkinä semmoista niin kuin hyvinvoinnista ja vauraudesta ja kurialaisuudesta. Ja se syntyi tosiaan niin kuin lääkintävoimistelijoiden keskuudessa, mutta sitten vuosisadan lopussa se etiketti ei enää niinkään vaatinut semmoista jäykkää ryhtiä, jäykkää tiukkaa ryhtiä, niin vaatimukset siitä vähän pölty. Mutta sitten sitä alettiin perustelemaan lääketieteellisesti. 1960-luvulla on jo todettu, että ei ole olemassa semmoista vakuuttavaa tutkimusnäyttöä niin kun ryhdin ja terveysongelmien välillä, mutta silti tosiaan aika niin kun vahvastikin elää vielä semmoiset niin kun tietynlaiset käsitteet niin kun oikeanlaisesta ryhdistä ja oikeanlaisista asennoista. Ryhti sitten tänä päivänä, eli miten tuossa jo äsken tulikin, niin ei ole tällä hetkellä olemassa semmoista vahvaa tutkimusnäyttöä siitä, että olisi nimenomaan semmoinen niin kuin yksi hyvä ryhti, joka on yleensä vähän semmoinen, että pyritään olemaan, tai mielletään yleensä semmoiseksi, että pyritään olemaan tälleen selkäsuorana ja pääsuoraan niin kuin selkärangan jatkena.
mutta ei ole tosiaan olemassa niin kuin viitteitä siitä, että se olisi just tavallaan semmoinen ryhti, mihin pitäisi kaikkien pyrkiä. Et jo yksilöidenkin välillä on tavallaan ryhdissä paljon luonnollista vaihtelua. Eli esimerkiksi jos mä nyt istun tässä, nousen vaikka seisomaan, istun takaisin, niin mun asento on taas niin kuin pikkusen erilainen. Niin sitä on niin kuin tavallaan senkin kautta sille aika vaikea tavallaan niin kuin seurata esimerkiksi just, niin kuin, just sitä, minkälainen ryhti on. Siihen tosiaan vaikuttaa vireystila, eli esimerkiksi ryhti on vähän erilainen aamuisin ja iltaisin. Sitten just edeltävä aktiivisuuden määrä, ajatukset ja mieliala. Eli on esimerkiksi todettu vähän, että on yhteyttä, että jos kärsii masentuneisuudesta, niin silloin on, ryhti on herkästi vähän semmoinen niin kuin etukumarampi. Eli siihen tosiaan niin kuin vaikuttaa sille niin kuin tosi moni asia. Sitten jos mietitään niin kuin kivuliaita ja kivuttomia henkilöitä, niin niiden ryhdessä ei näyttäisi oleva minkäänlaista eroa. Ja tosiaan on se ryhti tavallaan miten hyvä tahansa, niin se ei tarkoita kivuttomuutta, varsinkaan jos ollaan jatkuvasti siinä yhdessä ja samassa asennossa. Mutta toisinpäinkin sitten voi sanoa, että on se ryhti sitten vaikka olisi tavallaan just semmoinen kuinka huono tahansa, niin sekään ei tarkoita automaattisesti sitä, että sillä henkilöllä olisi just niin kuin kipui. Toki sillä asennolla pystyy niin kuin vaikuttamaan siihen, että mille rakenteelle se kuormitus jakaantuu, mutta loppupeleissä se kuormituksen määrä, mikä siihen kehoon kohdistuu, on kuitenkin aina se sama. Mutta tosiaan just sillä asennolla pystyy sitten vaikuttamaan, että mihin se kuormitus milloinkin kohdistuu. Sitten jos mietitään niin kun ryhdin yhteyttä tämmöisiin tulesoireisiin ja tulesvaivoihin justiinsa, niin istuminen ei ole tämmöisissä tutkimuksissa osoittautunut sen alaselkäkivun kivun itsenäiseksi riskitekijäksi. Ja niin kuin tuossa äsken vähän sivusinkin, niin että semmoisesta neutraalista pystyasennosta paljon poikkeava ryhti lisää kyllä sen niin kuin rangan ja nivelten semmoista biomekaanista kuormitusta, mutta se ei automaattisesti tarkoita sitä, että se olisi tavallaan semmoinen huono asento olla. Sitten jos mietitään tämmöistä niin kuin lyhytaikaista istumista, just vaikka tämmöisessä vähän niin kuin lysähtäneessä asennossa, mistä varmaan aika moni itsensä aina löytää, kun hetken aikaa on istunut, niin ei ole tosiaan osoitettu olevan mitään semmoisia haittavaikutuksia niin kuin selkärangan liikkuvuuteen tai sitten siihen selkärangan niin kuin asentotuntoon. Yksi asia, mikä siihen voi vaikuttaa, on tämmöinen niin kuin vartalolihasten lisääntynyt jännitys istuessa. Niin varsinkin kun se on semmoista pitkäaikainen se altistus, niin se voi olla yksi semmoinen selittävä tekijä, mikä selittää sitä alaselkäkivun ilmaantumista. Eli esimerkiksi aika yleisesti just on esimerkiksi satulatuoleja niin kuin käytössä, niin se voikin olla, siinä se selän asento on semmoinen tukematon, keskivartalo joutuu olemaan niin kuin jännittyneenä, niin se voikin olla semmoinen niin kuin huonompi sitten sille selälle. Mutta se taas on, että se voi olla, eikä sekään taas niin kuin automaattisesti tarkoita, että jos istuu satulatuolilla, niin se kipeyttää selän jossain vaiheessa. Mutta tuommoisia asioita on niin kuin esimerkiksi hyvä sitten itsekin niin kuin miettiä ja ottaa niin kuin huomioon sitten siinä niin kuin omassa työskentelyssä. Sitten jos miettii taas niin kuin ryhtiä ja sitten just niin kuin niskakipuja ja päänsärkyjä, niin niidenkään välillä ei ole silleen todettu olevan yhteyttä. Eli paljon just puhutaan nykyisin tämmöistä someniskasta, niin ei voi suoraan sitä yhdistää tavallaan esimerkiksi niin kuin niskakipuihin, mutta toki some voi sitten vaikuttaa siihen niskakipuihin niin kuin toisella tavalla, mitä sitten vähän käydään tässä myöhemmin sitten läpi. Mulla nyt lukee tässä, että opiskelutuessa vaatimuksia liikuntaelimistölle, mutta ihan hyvin siis ihan minkälainen vaikka istumatyö, näyttöpäättyö tahansa, niin aika lailla näitä samoja juttuja siinä on. Että minkälaisia vaatimuksia sitten sille liikuntaelimistölle aiheuttaa, niin tavallaan tulee just pitkäkestoista paikallaoloa ja sitten se taukojen puute on siinä niinku päällimmäisenä. Sitten on just se samona toistuvat pään ja käden liikkeet, eli koko ajan on tavallaan se liike samaa, koko ajan kohdistuu se sama kuormitus samoihin rakenteisiin. Tulee semmoista yksipuolista rasitusta.
Ja sitten taas, kun pidempiaikaisesti altistuu nimenomaan semmoiselle yksipuoliselle rasitukselle, niin sitten se on semmoinen tekijä, mikä voi aiheuttaa niitä ongelmia. Ja sitten yksi on tämmöinen taas tukematon selän asento. Eli että jos ne keskivartalolihaksen jännitys taas kasvaa, niin sitten se voi nimenomaan pidemmässä altistuksessa aiheuttaa niitä ongelmia. No sitten jos vielä puhutaan istumisesta, niin ihan tämmöinen paikallaolo ja istuminen on toki niin kuin normaali osa lepoa ja palautumista. Ja jos pitää vaikka niin kuin tarkasti työskennellä, niin se on ihan perusteltu osakin sitä tarkkaa työskentelyä, että pystyy tavallaan keskittymään kunnolla siihen työskentelyyn, kun on istuallaan. Eli puolen tunninkaan istuminen ei ole haitallista, mutta sitten jos miettii, että istutaan jo vaikka yli tunnin, niin sitten alkaa jo alarajojen verenkierto hidastumaan. Sitten jos ollaan nimenomaan, niin kuin, mietitään, että jos ollaan tämmöisessä kumarassa asennossa, niin se hengitystilavuus pienenee, passivoi useita kehon toimintoja ja sitten esimerkiksi just aineenvaihdunta ja verenkierto niin kuin hidastuu. Mutta edelleenkin se ei taas tarkoita sitä, että jos istuu hetkittäin tälleen, niin se olisi niin kuin huono juttu, mutta sitten enemmän on semmoinen niin kuin pitkäkestoinen altistus. Jos se sama asento toistuu tavallaan koko ajan, niin sitten niitä voi enemmän niitä ongelmia ruveta tulemaan. Ja sitten tosiaan se paikallaan vietetty aika on yhteydessä sydän- ja verisuonitautien sekä kakkostyypin diabeteksen esiintyvyyteen. Mutta ehkä vielä istumista silleen, että sitä kun kuulee, että niin kun istuminen tavallaan niin kun tappaa. Tämä on tämmöisiä aika raffeakin sanontoja tavallaan siitä niin kun istumista, ehkä semmoisia niin kun väitteitäkin, että enemmän se istuminen ei niinkään ole tässä tavallaan se ongelma, vaan se on nimenomaan sit enemmän myöskin se paikallaan olo. Että oli se asento mikä tahansa, jos siinä on niinku pitkiä aikoja pitkäkestoisessa altistuksessa, niin kyllä se rupeaa aina ennen pitkään niinku jossain tuntumaan ja johonkin vaikuttamaan. No jos se sitten tosiaan semmoinen ryhti ja ergonomia ja se luotisuora asento, niin ei olekaan niin keskeisessä asemassa, niin mikä sitten on? Ja ollaankin jo vähän sitä tässä sivuttu, mutta käydään ekana vähän tämmöisiä tämmöinen korkeakouluopiskelijoiden terveystutkimus, mikä on tehty 2021, missä on vähän mitattu fyysistä aktiivisuutta. On tehty 2021 ja tässä on niin kuin vertauksena on sitten 2016 vuoden tutkimus. Jos verrataan sen 2016 vuotta, niin runsaan istumisen määrä on noussut muutamia prosentteja. Mediaani istumisen määrälle on nykyisin 11 tuntia, eli jos verrataan tuohon 2016 vuoteen, niin se on noussut vartilla siitä. Ja sitten, että yli 60% opiskelijoista istuu päivittäin yli sen 10 tuntia. Ja sitten jos siihen mietitään vielä vaikka unta lisäksi, niin päivän aikana tulee jo aika paljon sitä niin kuin paikallaoloa ja nimenomaan semmoista niin kuin passiivisuutta. Sitten jos mietitään taas tätä opiskelijoiden niin kuin fyysistä aktiivisuutta, liikunnan harrastamista, opiskelijat kyllä niin kuin harrastaa just tämmöistä kuntoliikuntaa vähän enemmän kuin muut suomalaiset tavallaan aikuiset keskimäärin, mutta silti yli puolet liikkuu terveytensä kannalta liian vähän, eli sille tavallaan sille passiivisuudelle ei tule sitten vastapainoksi tavallaan tarpeeksi sitä aktiivisuutta. Ja tosiaan nyt tässäkin käydään niin kuin opiskelijoiden kannalta näitä läpi, mutta ihan tavallaan semmoisia niin kuin yleisiä asioita, että pystyy muihinkin aikuisväestöön kuin pelkästään niin kuin opiskelijoihin näitä suhtauttamaan. Mutta tosiaan sitten kun sitä fyysistä aktiivisuutta alkaa tulemaan liian vähän, varsinkin jos vertaa sen passiivisuuteen, niin se on taas semmoinen asia sitten, mikä voi ainakin niin kuin pitkässä altistuksessa ruveta niitä ongelmia sitten aiheuttaa. No sitten jos mietitään, että kuinka moni prosentti istuu vielä sen muun opiskelun lisäksi tavallaan vielä vapaa-aikana. Eli esimerkiksi kotona justiinsa yli 3 tuntia vuorokaudessa vielä sen television, tietokoneen tai älylaitteen ääressä, niin yli 50%. Eli puhutaan sillä aika isoista luvuista. Eli kärjistetysti voisi sille ajatella just, että jos ollaan vaikka päivä opiskellaan, tehdään töitä, ollaan paikallaan. Ja sitten kun
työt tai opiskelut loppuu, mennään kotiin ja ollaan sitten siellä taas paikallaan. Että tehdään niitä tavallaan, ollaan niissä samoissa asennoissa, mutta tehdään vähän eri juttuja. Ja aiemmin just kun puhuin siitä someniskasta, niin se itsessään se asento, mikä sitä tavallaan, minkä se pystyisi yhdistämään niihin tulesoireisiin, vaan nimenomaan sitten jos se älylaite, mitä tahansa niin kuin käyttääkään, niin lisää just sitä passiivisuuden määrää, niin se on tavallaan sitten enemmän se asia, mikä alkaa just vaikka niihin niska-hartiaseudun oireisiin tavallaan vaikuttamaan. Eli ei itsessään se, että ollaan tämmöisessä asennossa, vaan nimenomaan se passiivisuus ja just se, että ollaan niin kuin pitkiä aikoja tavallaan kerrallaan aina niin kuin passiivisia. Tosiaan sille aika isoista luvuista tässä niin kuin puhutaan. Ja nyt taas puhutaan niin kuin opiskelijoista, että silleen kärjistetysti voisi vetää silleen yhteenvetona, että sitä paikallaoloa tulee just liian paljon suhteessa siihen kokonaisaktiivisuuden määrään. Kuntoliikuntaa tulee liian vähän. Ja sitten se vielä, kun opiskelut loppuu, niin se niiden ulkopuolinenkin vapaa-aika vietetään just sen ruudun äärellä. Ja varsinkin just se niin kuin vapaa-aika on sellainen asia, millä olisi niin kuin hyvä tasapainottaa sitä opiskellessa tai vaikka töitä tehdessä tapahtuvaa niin kuin paikallaan oloa. Ja nimenomaan sekin on vähän tässä niin kuin tarkoituksena just, että jos suuri osa sitä liikkeestä tavallaan tapahtuu siellä niin kuin vapaa-ajalla, tai jos on mahdollisuus tavallaan lisätä sitä liikettä myös sinne tavallaan niin kuin koulupäiviin, niin toki se kannattaa niin kuin hyödyntää, mutta toki se tavallaan suurin hyöty on sillä niin kuin vapaa-ajalla tapahtuvalla liikunnalla. Mutta että pyrkii vähän niin kuin pilkkoamaan sitä päivän aikana tavallaan tapahtuvaa niin kuin passiivisuutta semmoisiin pienempiin ja pienempiin osiin. Sitten jos pohditaan omaa liikkumista, otetaan tästä nyt esimerkiksi tämä lenkkeilijä ja puuhailija. Ja just jos niin kuin äsken mietittiin just sitä fyysisen aktiivisuuden ja passiivisen suhdetta, niin sillä mietitään just näitä lenkkeilijä ja puuhailija. Tuo MET on tämmöinen niin kuin energiankulutuksen ja aktiivisuuden mittari, ja tuo kolmonen, mikä on tuossa, tuo, missä kulkee tuo vihreä viiva, niin se on semmoinen kevyen fyysisen aktiivisuuden raja niin kuin suurin piirtein. Sitten jos mietitään vaikka tämmöistä niin kuin lenkkeilijää, käy aamulla tunnin lenkillä, aika tämmöistä rasittavaa liikuntaa tulee sen tunnin ajan, mikä on toki niin kuin hyvä. Mutta sitten jos vertaa tavallaan loppupäivää sit siinä, että sitä aktiivisuutta ei tavallaan tule sit niinku loppupäivästä enää juuri ollenkaan mene vaikka tuon niinku kolmosen yli, niin sitten voi tavallaan niinku miettiä sitä, että onko se tunnin lenkki, niin pystyykö se tavallaan korvaamaan sen loput 23 tuntia tavallaan sitä päivän aikana tavallaan tapahtuvasta ajasta, milloin ollaan niinku enemmän niinku passiivisia, niin ei välttämättä. Sitten jos mietitään tämmöistä niinku puuhailijaa, ei välttämättä niin kuin treenaa yhtä rankasti kuin lenkkeilijä, mutta että se niin kuin pilkkoontuu tavallaan niin kuin ympäri sitä tai koko sen päivän ajalle niin kuin tasaisesti. Eli se tulee koko ajan tavallaan semmoista niin kuin vastapainoa sille niin kuin passiiviselle olemiselle. Niin se voi sinänsä olla niin kuin just niin kuin parempi. Mutta toki siis eihän tämmöinen niin kuin lenkkeily niin kuin missään nimessä siis niin kuin huono juttu on, että käy niin kuin lenkillä, mutta hyvä siis, että sitä aktiivisuutta tulisi myös niin kuin edes jollain tavalla niin kuin sen jälkeenkin. Mutta ei sen tarvitse olla myöskään mitään sellaista rasittavaa liikuntaa välttämättä, vaan esimerkiksi ihan tämmöinen niin kuin kevyttä liikuntaa. Ja sitten jos mietitään ihan tätä liikuntasuositusta, niin sehän on muuttunut tosiaan tuommoiseksi. Silloin kun se uudistettiin, että pohjalla on nuo palauttava unta riittävästi, nimenomaan taukoja paikallaan ollaan aina kun voi, ja kevyyttä liikuskelua mahdollisimman usein. Eli nuo tavallaan kolme, ihan nuo pohjimmasta, olisi hyvä saada niin kuin tavallaan ekaksi kondikseen, ja sitten sen jälkeen lähteä keskittymään
noihin tavallaan niin kuin ihan ylempänä oleviin. Ja tuo uni on just tavallaan se kaiken perusta, ja nykyisin on tietysti niin hektistä tämä arki, niin herkästi saattaa käydä silleen, että niin kuin ensimmäisenä sitten otetaan tuosta niin kuin unesta pois, vaikka se on tavallaan tämän kaiken pohja, mille tämä kaikki niin kuin muu rakentuu. Mut uni on sitten jo oikeastaan toinen asia ihan erikseen, että siitä voisi pitää toisen tietoisku ihan kokonaan, niin voidaan keskityttää tässä enemmän just tähän fyysiseen aktiivisuuteen ja näihin muihin asioihin. Mutta tosiaan, että tämmöisiä niin kuin paikallaolon tauottamista aina kun pystyy kevyttä liikuskelua sinne koittavan tasaisesti saada sinne arkeen, niin siinä rupeaa olemaan se pohja sitten niin kuin hyvässä kunnossa. No, kun sitten opiskelissa menee ne paikat jumiin ja sitä niin kuin selkää vaikka rupeaa niin kuin kolottamaan, tai vaikka siinä näyttöpäätetyössä tai siinä työssä just ylipäätään, niin sen sijaan just, että pyrittäisiin ehtimään semmoista niin kuin täydellistä tavallaan niin kuin työasentoa, missä olisi niin kuin hyvä olla niin kuin mahdollisimman niin kuin pitkään, niin pyrittäisikin just säännöllisesti vaihtamaan niitä asentoja ja tavoittamaan sitä työskentelyä säännöllisesti. Eli etsitään semmoisia itselleen mukavia asentoja. Eli jos vaikka ihan, en tiedä miten tämä mun kamera tässä näkyy, mutta jos siis istua ihan tälleen, vaikka hetken voi istua vaikka tälleen nojata vaikka niin kuin ihan oikeaan kätteen, jos se tuntuu hyvältä. Sitten kun se rupeaa tuntumaan jossain vaiheessa epämukavalta, niin sitten vaihtaa asento. Ottaa vaikka, voi istua siis vaikka silleen selkä suoranakin, sitten vaihtelee, istuu vähän lysyssä, nojaa ihan reilusti niin kuin taaksepäin. Pyrkii ehtimään semmoisia niin kuin itselleen mukavia asentoja. Ja niitä ei tosiaan niin kuin tarvitse myöskään just olla semmoisia niin kuin oppikirjamaisia, että niissä saa sille aika vapaasti niin kuin soveltaa. Ja sitten varsinkin, jos on niitä jotain tavallaan niin kuin kipuja jo valmiiksi, niin silloin se varsinkin niin kuin korostuu. Eli esimerkiksi minun vastaanotolla käy aika paljon niin kuin alaselkäkipuusia ja vaikka niin kuin polvikipuusia. Niin yleensä esimerkiksi alaselkäkipuusille istuminen on yleensä aika myrkkyä, että ei pysty just niin kuin pitkiä aikoja istumaan ilman, että se alkaisi tuntumaan niin kuin todella, todella epämukavalta. Niin silloin just semmoinen niin kuin asentojen, istuma-asentojen vaihto ja just se paikallaolon tauottaminen ja just joku tämmöinen esimerkiksi taukojumppa tai joku pieni taukoliikunta, niin on silloin tärkeässä osassa. Ja sitten esimerkiksi just, jos on vaikka polvikippeä, niin yleensä on sitten, jos istuu pitkiä aikoja polvikoukussa, niin se on myös semmoinen, että huomaa viimeistään sitten, kun lähtee liikkeelle, että on istunut silleen pitkiä aikoja polvikoukussa, että esimerkiksi ihan sitten voi, että niin kuin polveekin pyrkiä niin kuin liikuttamaan, suoristamaan ja koukistamaan, niin sinne tulisi vähän sitä liikettä. Mutta tosiaan, niin kuin tuossa niin kuin läpi kävinkin, niin pyrkimme huomioimaan se vapaa-ajan. Että vapaa-aikanahan se tavallaan saahan se kaikista isoin tavallaan fyysinen aktiivisuus sen muun tavallaan päivän aikana tapahtuvan semmoisen vähän niin kuin pakollisen niin kuin passiivisuuden niin kuin lisäksi, mutta toki pyritään myös lisäämään sitä aktiivisuutta myös niihin passiivisiin hetkiin ihan niin paljon kuin pystytään. Ja tosiaan oli se niin kuin ergonomia miten hyvä tahansa, että oli se asento ja tavallaan ne kalusteet, mitä käyttää, pystyy käyttämään, oli se tuoli, penkki, ihan miten hyvä tahansa, niin ei se niin kuin pitkällä aikavälillä pelasta, jos sitä liikettä tulee sitten liian vähäisen. Nyt kun ollaan hetken aikaa tässä justiinsa näistä asioista puhuttu, niin otetaankin sitten tähän väliin tämmöinen aktivoiva tauko. Tämä on tässä istuen, mutta voi tehdä myös seisten. Eli istutaan, no tässäkin taas lukee tavallaan niin kuin ryhdikkästi, mutta no joo, istutaan selkä suorana. Kanta jalkapohjat kokonaan kiinni lattiassa ja sitten voi lähteä nostamaan kantapäätä ylös, pitää hetken aikaa, laskee alas. Tekee muutaman kerran ihan tätä liikettä. Ja tämän voi tehdä myös seisten sille, että lähtee nousemaan ihan vaan varpaille seisomaan. Sitten kun on tehnyt tätä ihan muutaman kerran, niin sitten voi lähteä ojentamaan jalat suoraksi eteen, jännittämään taas hetkeksi aikaa ja sitten taas koukistamaan. Ja nyt taas jos seisoo, niin sitten voi tehdä vaikka kyykkyä tässä tämän liikkeen aikana.
Muutaman toista. Tulee vähän liikettä sinne. Sitten laitetaan kädet niskan taakse ja lähdetään tästä sitten taivuttamaan ylävartalo puolelta toiselle. Niin pitkälle kuin hyvältä tuntuu. Ja muistaa hengittää tässä samalla, kun tätä tekee. Ja sitten vielä samaa eteenpäin. Ja tosiaan samaa voi tehdä seistenkin. Sitten vapautetaan kädet ja pyöräytetään niin kuin hartiot muutama kerta eteen taakse. Voi vähän ihan vaan pyöräyttelee. Niin tuossa olisi tämmöinen niin kuin aktivoiva tauko. Ei mene mitenkään niin kuin hirmu pitkää aikaa, eikä tarvikaan mennä, mutta nimenomaan, että tulee vaan semmoista niin kuin aktivointia siihen tavallaan esimerkiksi just niiden luentojen, sen työskentelyn tavallaan niin kuin yhteyteen. Ja heti on, ainakin itsellä on vähän semmoinen skarpimpi fiilis heti sen jälkeen, kun on ihan kun vähän sai liikettä kroppa. Joo, sitten vähän tämmöisen niin kuin ihan yleisiä vinkkejä, että miten sitä saisi niin kuin tavallaan niitä oppitunteja, miten sitä aktiivisuutta saisi sinne, niin ihan siis jo semmoinen, että sanoo vaikka niin kuin luennon oppitunnin aluksi, että voit seurata seisten tai nousta välillä niin kuin ylös, niin se jo tavallaan laskee vähän sitä kynnystä tavallaan, että nousee sitten seisomaan. Jos vaikka siihen selkään kolottaa ja tekee mieli nousta seisomaan, niin se jo laskee tavallaan sitä kynnystä, että on sitten tavallaan niin kuin helpompi nousta, kun aika paljon taas tulee just niin kuin omallakin vastaanotolla tavallaan niin kuin esiin just semmoista tavalla, että ei sit niin kuin oikein kehtaakaan tavallaan esimerkiksi niin kuin nousta seisomaan siellä niillä luennolla. Mutta että ihan tuommoisella, että sanoo vaan, niin sillä voi olla jo tavallaan niin kuin merkittävä ero. Sitten pystyy just tuollaisilla niin kuin edellisen kaltaisilla esimerkiksi liikkeellä tai tämmöisellä lyhyillä taukojumpilla niin aktivoimaan niitä luentoja. Ja esimerkiksi sillähän UEFilla teillä taitaa olla käytössä semmoinen Break Pro-taukosovellus, mikä on saatavilla just siellä niin kuin UEFin intrassa. Ja se on just semmoinen, mihin pystyy sitten asettamaan vaikka semmoisen muistutuksen vaikka puolen tunnin tai tunnin välein, että muista liikkua. Ja sitten esimerkiksi just, että nostetaan opiskelijoita seisomaan puolen tunnin välein, eli ihan vaan, että nouskaa seisomaan takaisin istumaan, tai että voi nouskaa seisomaan, voi jäädä seisomaankin, jos haluaa, ja takaisin istumaan. Mutta ihan semmoista simppeliä. No tuo taas tuo luentojen kuuntelu kävelylenkillä, tai sitten niinku venyttely niinku luentojen aikana. No venyttely on toki semmoinen, mitä pystyy tekemään myös niinku ihan lähiluennolla, mutta sitten ehkä tuo luentojen kuuntelu kävelylenkillä on enemmän sitten niin kuin, etävastaanotolle tai tuolle etäluennolle siis tarkoitettu. Että jos on etäluentoja, niin voi esimerkiksi mainita sitten siinä, että pystyy esimerkiksi kuuntelemaan kävellen tämän, että mitenkä noita nyt niin kuin parhaaksi aina näkee. Hyviä vinkkejä löytyy opiskelijoiden liikuntaliiton sivulta. Siellä on ihan tuommoinen opetuksen aktivoiminen niin kuin osio, ja siellä on sitten tavallaan niin kuin erilaisia keinoja myös. Sitten on olemassa just tuommoisia hyvinvointikortteja, mitä mäkin itse näytin just tuossa niin kuin äsken, eli just missä oli tuo pöllöty taukojumppa, niin ihan tuommoiset hyvinvointikortit Jyväskylän ammattikorkeakoulu on tehnyt. Ihan kirjoittaa hyvinvointikortit JAMK vaikka Googleen, niin siellä on sitten semmoiset ladattavat versiot. Ja siellä on muun muassa tuo äskeinen kortti, ja sitten siellä on semmoisia niin kuin muistutuslistoja, missä on vähän näitä samoja asioita kuin mitä ollaan nytkin käyty, että miten siitä luennosta voisi tehdä tavallaan niin kuin aktiivisemman. Ja tosiaan niin kuin kaikkea ei tarvitse sille niin kuin heti niin kuin osata ihan täydellisesti, vaan nimenomaan, että kokeilee pikkuhiljaa, ottaa mikä itselleen toimii, ottaa sitä käyttöön, pikkusen lähtee tavallaan sitä ajamaan sisään, että siitä tulee tapa, ja sitten voi pikkuhiljaa tavallaan niin kuin lähteä tavallaan niin kuin lisäämään sitä niin kuin aktiivisuutta sinne. Mutta ei tavallaan tarvitse vaan silleen niin kuin naps vaan, että
nyt on ihan niin kuin koko ajan tavallaan onnistuu tämä vaan niin kuin pienistä asioista lähtee niin kuin liikkeelle ja sitä kautta lähtee tavallaan niin kuin rakentamaan sitä. Ja itsessään sillä niin kuin tosiaan sillä liikkeellä ei ole sille väliä, että minkälaista se liike on, kunhan sitä liikettä tulee, niin ei silleen kannata olla myöskään esimerkiksi niin tavallaan ankara itselleen, että mitä ihan sama, mitä sillä tavallaan tekee, niin se on tavallaan aina niin kuin kotiin päin. Mutta että kokeilee vaan niin kuin rohkeasti, että siitä se sitten lähtee. Eli jos vielä vedetään niin kuin yhteenvetona, niin ei ole olemassa tosiaan vahvaa tutkimusnäyttöä sille, että olisi olemassa yksi semmoinen hyvä ryhti tai sitten semmoinen huonon ryhdin ja asentojen niin kuin välttäminen ennaltaehkä siis kipuja. Ja tuossa tosiaan tuo huono ryhti on tuolle niin kuin heittomerkissä, koska no niin kuin tässä just ollaan selitettykin, niin, tai on puhunutkin, niin ei ole olemassa automaattisesti semmoista niin kuin huonoa ryhtiä tai huonoa asentoa. Ja sitten sen sijaan, että keskittyisi olemaan niissä tietyissä asennoissa, niin pyrittäisikin just siihen säännölliseen asentojen vaihtamiseen ja sitten nimenomaan niihin paikallaolojen tauottamiseen ja sen myötä sen aktiivisuuden lisäämiseen ja lähinnä sen niin kuin passiivisuuden tavallaan semmoisen tauottamiseen, että se ei ole semmoista niin kuin yhtä jaksosta, vaan saisi vähän semmoista niin kuin rikkonaisuutta siihen. Ja joku viisas on joskus keksinyt tommosen lauseen, että paras asento on seuraava asento, niin sillä ajatuksella voi tosiaan niin kuin lähteä, että ei ole tosiaan, että siinä on, voi ihan käyttää mielikuvitusta, ja mulla on tämä viimeinen dia tässä, mutta näitä ei nyt oikein niin kuin luennolla, no etäluennolla tietysti vaikka pystyisi, mutta ei muuten ihan lähiluennolla pysty näitä sille ehkä käyttämään, mutta lähinnä on nämä laittanut tähän niin kuin sen takia, että se tosiaan se asento voi olla ihan tavallaan semmoinen niin kuin erilainen, mihin on totuttu, että ei tarvitse vaikka niin kuin just olla niin kuin istuen edes tuolilla, vaan esimerkiksi just pystyy niin kuin makaamaan käyttämään tuommoista niin kuin palloa vaikka apuna. Mutta tärkeintä on tosiaan se, että siinä asennossa on niin kuin itselle mukava olla, eikä sitä tarvitse silleen sen kummemmin niin kuin miettiä sitä asentoa. Mutta joo, tässäpä no joo, vielä on tässä, jos haluaa tutustua niin kuin enemmän vielä aiheeseen, niin on tehty tuommoiset kansalliset suositukset tuohon istumisen vähentämiseen. Ytessän sivulta löytyy myös tämmöinen webinaari ergonomiasta, vähän tämmöinen samantyyppinen, se on vähän pidempi vielä, että siinä käydään vielä vähän syvällisemmin läpi asioita. Ja sitten on tosiaan vielä tämmöinen ergonomia etäopiskelussa webinaari tehty tuon just tuon opiskelijoiden liikuntaliiton kanssa, mikä on sitten missä käydään vähän näitä samoja asioita läpi, mitä käytiin nyt. Ja sitten on vielä tämmöinen, mistä pitkittynyt alaselkäkipu johtuu, Karppinen ja muut 2020 tämmöinen tutkimus tehty.